Onko Maija, ole hyvä. Joo, mä olen Maija Setälä tosi tuolla Turun yliopistosta. Mä olen tutkinut kansanäänestyksiä alunperin ja sitten demokratiat. Kaiket mahdolliset kannat, paitsi vaaliosallistumista, että sitä en ole juurikaan harrastanut, mutta tai tutkinut. Mutta nyt sitten olin sitten, kun tätä kansalaisaloitteen perustuslakimuutosta ensin tehtiin, niin olin siinä perustuslain tarkistamiskomiteassa jäsenenä ja sitten ensin selvitystä näistä kansalaisaloitteista Euroopassa ja sitten totesin, että niistä ei juurikaan ole niin kuin vertailevaa tutkimusta, että niistä on lähinnä sitten vaan jotain raportteja. Sveitsin aloitteet on tietysti tutkittu valtavasti ja jotain muita irrallisia, mutta kokonaiskuvaa kansalaisaloitteista Euroopassa ei ole ollut. No sitten ajattelin, että ehkä sellainen pitäisi tehdä ja ja sitten tosiaan niin sitten tehtiin se tämmöisen Theo Schillerin kanssa, joka on tuolta Saksasta eläkkeellä oleva professori. Se on valtava voimavara nämä emeritusprofessorit, että tehtiin sitten semmoinen kirja. Ja tämä nyt sitten esitys perustuu siihen kirjaan. Se on sitten tosiaan toimitettu teos, että siinä on nyt ollut kansalaisaloitteet tarkasteltu eri maissa. Ei nyt ihan kaikissa maissa, joissa niitä on, mutta niin semmoisista maista, mistä me nyt löydettiin semmoiset hyvät kumppanit, jotka oli valmiit tähän juttuun kirjoittamaan. Se kirja, mulla on se jossain tuo linkki, mutta mä voin näyttää sitten jossain vaiheessa sitten siitä vähän lisää vielä. Se tulee ulos nyt ihan maaliskuun lopulla se kirja, että se ei ole vielä ulkoa Palgrave Macmillan sen kustantaa, että englanniksi tulee. Joo, että se on nyt tuloillaan, mutta nyt vähän nyt ensin näistä kansalaisaloitteiden eri tyypeistä. Se on nyt se perusajatus on se, että tässä on kahta lajia, on toisaalta suora kansalaisaloite, joka johtaa siis kansanäänestykseen. Ja sitten on epäsuorallinen sisällöllinen kansalaisaloite, joka johtaa parlamentaarisen käsittelyyn. No sitten on semmoisia niin kuin suora ja epäsuora aloitteen yhdistelmiä. No nämä on niin Saksan osavaltioissa löytyy näitä erityisesti, että Saksan kansallisen tasolla tämmöisiä suoran demokratian instituutioita ei ole, mutta että Saksan osavaltioissa näitä on. Eli siellä on semmoisia systeemejä, että jos kerät 100 000 allekirjoitusta, saat sen lakialoitteen parlamentaarisen käsittelyyn, ja jos kerät 200 000, niin sitten se johtaa kansanäänestyksen, tämän tyyppisiä järjestelmiä, ja näitä on sitten erilaisia. Sitten Sveitsi on nyt Euroopan kontekstissa keskeisin esimerkki, jossa nyt on tämä suora kansalaisaloite runsaas käytös, eli on kansalaisaloite, joka johtaa kansanäänestykseen, mutta siinäkin on tiettyjä piirteitä tuosta epäsuorasta aloitteesta, koska siinä on ennen kuin se aloite menee sinne kansanäänestykseen, niin siinä on sellainen neuvotteluvaihe, että se aloitteen tekijät ja parlamentti, tai siis hallitus, mutta itse asiassa on se konsensushallitus, neuvottelevat tästä aloitteen sisällöstä, ja sitten useassa tapauksessa se johtaa siihen, että aloite vedetään pois, jos ne saa niinku riittäviä myönnytyksiä siitä hallitukset, ja tulee joku sen suuntainen lainsäädäntö, joka on niinku niiden aloitteen tekijöiden tavoitteiden mukainen, niin sitten se vedetään pois ja sitä ei viedäkään kansanäänestykseen. Eli siinä on niin kuin vähän, mutta viime kädessä on kuitenkin sitten niiden aloitteen tekijöiden käsissä, että viekö sen siihen kansanäänestykseen vai ei, että tyytyykö se niihin hallituksen vastaesityksiin. No nyt sitten, tässä ei nyt hirveän paljon aikaa, mutta mä nyt täällä ajattelin, että mä annan tämmöisen, että tämä on karsea tämmöinen englanninkielinen taulukko, joka mä nyt kopsasin sieltä meidän kirjakäsikirjoituksesta yhteenvedosta, mutta se on vielä kahden sivun, mutta että mä nyt ajattelin antaa vähän tämmöistä yleiskuvaa siitä, millaisia systeemejä eri puolilla Eurooppaa on, niin nähdään, että tuo Sveitsi-aloite on vuodesta 1891, että se on niin vanha. Sveitsin liittovaltio perustettiin 1848, niin sit se on niin kuin vähän aikaa meni ennen kuin tuo kansalaisaloite tuli. Se taustalla on se Sveitsin kanto, näiden suoran demokratian perinne, joka on ollut sit siellä aika semmoinen erikoislaatuinen, mutta toisaalta siellä myös sitten se semmoinen tietynlainen epäluulo sitä liittovaltio kohtaa myös jatannut siihen, että se on ollut tämmöinen suora demokratia näin vahva. Ja siellä nähdään, että nykyään se on 100 000 allekirjoitus, kun tarvitaan siihen, se on 2% Sveitsin äänioikeutetuista ja 18 kuukautta. Ja koko aikana on tullut 281 aloitetta. Ja sitten noissa 174 äänestetty ja 18 on johtanut lakimuutoksiin äänestyksen kautta. Sitten noista osa on johtanut lakimuutoksiin sitten jotain muuta kautta. Sitten sitten Liechtenstein on sitten Sveitsin tavoin sitten tämmöinen vanha suora demokratiamaa. Ja siellä nyt on tietysti niin pikkiriikkinen se Liechtenstein, että siellä on vähän erilaiset systeemit. Siellä ei ole edes omaa mediaa oikein kauhean paljon, että se on aika
Mutta sielläkin nyt näkee, että siellä niitä on kohtuullisen paljon ollut. Mutta siellä on tämmöinen jännä, tässä nyt vähän on tämmöistä, mikä nyt liittyy tähän suomalaiseen tai meidän omiin juttuihin, on se, että siellä on kahtalain niin kuin aloitetaan. Toisaalta tämmöinen niin kuin, tarkkaan muotoitu aloite ja toisaalta sitten tämmöinen vähemmän muotoitu. Ja siinä nähdään nyt, että noita aloitteen tekijät suosii niitä tarkkaan muotoituja aloitteita, koska ne on, niin kuin, ne on vaikutusvaltaisempia. Eli tämä on kyllä semmoinen näkökulma, mikä tuossa liittyy myös tähän meidän tota, systeemiin. Sitten näissä tota, Latviassa on myös tämmöinen suora kansalaisaloite, mutta siellä nyt ei ole tota, vielä kovin paljon sitä käytäntöä ollut. Ja sitten tota, noin Italiassa nyt on vähän omat systeeminsä, siellä on sitten tämmöinen tämä abrogatiivinen, eli tavallaan kumoava kansalaisaloite, mutta se on myös sitten osoittautunut, että sillä voidaan vain muuttaa lakeja. Se ei ole pelkästään lakien kumoamista, sillä voidaan muuttaa. Eli jos siellä kumottiin laki suhteellisesta vaalitavasta, niin sen perusteella oli varmasti kehitettävä jonkinlainen muunlainen vaalitapa. Ja sieltä tuli sitten jonkinlainen enemmistövaalitapa sen seurauksena. Eli se on ollut merkittävä roolissa, vaikka se periaatteessa on kumoava, niin siellä on sellaisia tiettyjä yksityiskohtia, kuten se, että siinä ei ole mitään aikarajaa, minkä lain voi kumota. Että laki voi olla vaikka kuin vanha, kun se voi kumota yleensä. Eli että se mahdollistaa sen, että sitten on tullut poliittisen muutoksen väliin. No sitten Italiassa, ja kuten huomaatte, se on vuodesta 70 lähtien ollut niin oikeasti käytössä. Se laki oli, perustuslakikohta oli vissiin vuodesta 47 jo, mutta se varsinaisesti aktivoitiin 70-luvulla. Ja siitä lähtien ollut jo 75 näitä kumoavaa lakialoitetta tehty, kansalaisaloitetta tehty, eli kyllä se tota, on ollut aika kovassa käytössä. Mutta sitten tota, no, niin, sit siellä on tämän, no joo, no, me mennään kaikkiin näihin yksityiskohtiin, mutta sitten siellä on myös tämmöinen niin sisällinen kansalaisaloite, joka on niin kuin parlamentin käsittely, mutta tota, no, niin, siitä nähdään, että se on ollut aika heikko instituutio, että siellä on niin kuin 250 lakialoite tehty ja no on niistä 20 mennyt läpi, mutta tosiaan niitä on aika paljon sit siellä ollut. Et siinä on aika alhainen kynnys, kun siinä on 50 000 allekirjoitusta Italian kokoisessa maassa 6 kuukaudessa, niin se on aika alhainen kynnys siinä. Se kannustaa semmoisten aloitteiden tehtailuun sitten tietenkin. Joo. Sitten on Unkari, jossa on ollut tota, näitä kansalaisaloitteita myöskin. Siellä on sekä toi sisällöllinen että toinen systeemi, että ne aloitteet pitää allekirjoittaa tämmöisessä virastoissa. Eli sen tähden siellä on vain 8 päivää aikaa. Taustalla on enemmän ne oppositiopuolueet ja vahvoja kansalaisjärjestöjä. Että jos nyt sit suomalaiset aloitetta ajattelee kansainvälisessä vertailevassa kontekstissa, niin tämä allekirjoitusten määrä on ihan kohtuullinen, keräämisaika 6 kuukautta. No julkistukea ja aloitteiden tekijöiden taloudellista tukea ei ole suoraan annettavissa. Joissain maissa on nimittäin sellaisia järjestelmiä, että annetaan julkista taloudellista tukea näille. Mutta sitten tämä nettiallekirjoituksen mahdollisuus ja se, mitä nyt sit seuraavaksi kuulemme tästä, että sitä myös oikeusministeriön puolelta edesautetaan, niin se on kyllä semmoinen merkittävä tuki, jota käsittääkseni nyt ei ole missään vielä varsinaisesti käytössä. En tiedä, miten tuo eurooppalainen kansalaisaloite sitten tulee muuttamaan tilannetta, koska esimerkiksi Espanjassa se on niin kuin ainakin laissa mainittu, että allekirjoitukset voidaan antaa myös sähköisesti, mutta sitä ei mun käsittääkseni ole mitenkään niin aktuaalisesti toteutettu sitä mahdollisuutta. Et se saattaa nyt olla, kun tuo eurooppalainen kansalaisaloite nyt kuitenkin luo siihen sähköiseen allekirjoitusten keräämiseen uutta painetta, niin että sitten se ehkä tulee yleistyy sitten niin kuin myös muualla. Mutta mä luulen, että Suomi onko tässä nyt edelläkävijä, nyt voidaan kerrankin olla edelläkävijä, jossa ei ole aina Viroa jäljessä näissä asioissa, eikö niin? Niin. Tämä matkita Ruotsia. Niin. Onko se ne muut Pohjoismaissa ei ole? Siis. No ei valtakunnallisen tasolla ole kansalaisaloite. Ei. Okei, tämä oli just mun kysymys, katoinko nopeasti oikein. Joo, ei ole muissa Pohjoismaissa. Yleensäkin noissa vanhemmissa länsi-eurooppalaisissa demokratioissa se on ollut vähän vähemmän. Enemmän on näissä uudemmissa. Hollannissa on kansalaisaloite, mutta sekin on aika vähäisessä merkityksessä. Miten muualla maailmassa sitten? No, Euroopan ulkopuolella? Oi, nyt olen. No kyllä sitä on. Yhdysvalloissa tietysti on tämä suora kansalaisaloite. Ennen kaikkea noissa läntisissä osavaltioissa. Kalifornia, Oregon, kaikki ne. Mutta se Kalifornian käytäntö, niin se ei ole ehkä semmoinen, mitä pitäisi pitää esimerkkinä mihinkään suhteessa. Niin. Sitä Kalifornia esimerkiksi tuli vaan mieleen, että onko Euroopassa ollut samanlaista ilmiöä kuin Kaliforniassa, että nämä niin kuin yritykset on,
on niinku että Amazon on Kaliforniassa ajanut läpi voimakkaasti kansalaisaloitteen kautta niin kuin jotain veronmuutoksia niin kuin, jotka joo. merkittävästi hyödyttää niitä itseään. Mä luulen, että ei ole ihan niin vahvasti. Siinä on nyt se, että Yhdysvalloissa on siellä on tietysti se, että siellä on niin vahva perinne siihen, että mitä niin kuin, rajoituksia ei saa sitä ainakaan niin kuin, asettaa ja sitten myös että se allekirjoitusten kerääminen, se on täysin ammattilaistoiminta, että siellä nämä PR-firmat hoitaa sen, niin se on niin kuin helppo ostaa niitä aloitteita, kun rahalla saa aloitteen. Tota, Sveitsis mun mielestä ei saa tälle, että se pitää niin kuin, niistä ei saa maksaa niistä allekirjoituksista. Siellä on se pysynyt se homma paremmin hanskassa. Mä en ihan tarkka tiedä, että se on aika pienissä regulaatioeroissa, mutta tosiaan niin kyllä se Yhdysvalloista pitkälti johtuu siitä, että se on niin ammattimaista allekirjoitusten kerääminen ja se kampanja. Sitten tietysti niitä kampanja rahalimittejä, jos sinne saatu laittaa, koska siellä on aina sit tulkinnat on sitä, että se on sananvapauden rajoittamista, jos niinku jos ruvetaan pistämään tätä kampanjakattoja johonkin, että no, se on korkein oikeus tehnyt jotain sellaisia tulkintoja. Ja sen jälkeen sit se on mennyt tosi villiksi se meidinkin sitten siellä. Että se ei kyllä enää vastaa sitä tavoitetta, jos niin ajatellaan, että tämmöinen ruohonjuuritaso toiminta. Kyllä siellä niitäkin varmaan joskus saattaa joku tulla. Mutta et, tota. Ja plus sitten se, että kun niitä ei tarkasteta, niitä, tai siellä itse asiassa se laki, perustuslainmukaisuudenkin tarkastaminen, sekin tapahtui kansanäänestyksen jälkeen. Ja sitten se, niin kun kansalaisaloite on tehty, niin se menee suoraan sinne kansanäänestykseen. Eli sitten sieltä voi tulla niin kuin todella ristiriitaista lainsäädäntöä sit sen perusteella. Sitten toi Sveitsis, kun toi neuvotteluprosessi sen parlamentin kanssa niin kuin pitkälti estää sen, että ei sinne mene ihan villiksi meininki. Et jotain tämmöistä sitten varmaan Suomessakin, jos näytetään kunnallisella tasolla tätä kehitetään, että se ei taida olla agendalla kyllä, mutta jos nyt tämmöisiä, joita haluttaisiin suoraan kansalaisaloitetta, niin kyllä se Sveitsi on paljon järkevämpi esimerkki. Ja sitten eli että kyllä se Suomessa nyt sitten tämä ja sitten sit nämä muoto- ja sisältövaatimukset on aika kohtuullisia Suomessa, kun tässä on kuitenkin se kaksi vaihtoehtoa, että on toisaalta se toimenpidealoite ja toisaalta sitten se varsinainen lakialoite ja se on ihan hyvä, mutta tosiaan niin varmaan niin, näin se varmaan on, että ne toimenpidealoitteet ne voivat olla vähän semmoisia, että ne ei helposti johda mihinkään, että niillä voi ehkä herättää jotain, mutta ei ehkä paljon. Että kyllä mä luulisin, että se mielessä just tämmöinen idea, että autetaan sitä lakitekstin tuottamista, niin se on varmaan se, mikä on todellakin avain siinä, että niin kansalaisaloitteilla on jotain merkitystä. Eli tämä on tosi hyvä idea, sanoin loistava idea. Ja sitten tässä on vielä tulee sitten semmoinen niin kuin näkökulma, mitä en ole, tai tuli niin kuin mieleen, että totta kai tähän avoimen ministeriön idea varmaan voitaisiin hyvinkin miettiä just tämmöisen niin kuin deliberatiivista foorumia tähän, niin kuin, että kuitenkin tämä on toinen mun harrastuksen kohde, deliberatiivinen demokratia, joka tarkoittaa tämmöistä julkista keskustelua ja aina harkintaa, niin tämähän on loistava mahdollisuus sitten semmoisen kehittämiseen, että tällainen niin kuin online ja sitten ehkä myös niin kuin laajemmin julkista keskustelua edesauttava juttu, niin että mun mielestä tässä on kyllä tosi hyviä elementtejä, että mun mielestä on aidosti tämmöinen innovatiivinen juttu, josta mä en ole kyllä ainakaan kuullut mistään muualta. Että myös niin kuin mietin sitä, että miten näitä aloitteentekijöitä, onko semmoista infrastruktuuri ylipäänsä monissakaan maissa, jossa autettaisiin niitä aloitteentekijöitä siinä lain laatimisessa, niin ei semmoista mielestäni, mitä tuosta kirjaa editoidessa, niin ei tullut vastaan. Liettuas jotain ilmeisesti on, mutta sekin oli se puolalainen, joka kirjoitti Puolasta, niin mainitsi, että Liettuassa on jotain, mutta sitten se liettualainen, joka kirjoitti Liettuasta itse, niin se ei maininnut sitten mitään, että ilmeisesti niin kovin merkittävässä roolissa sitten ei ole kuitenkaan, mutta jotain julkista apua siellä ilmeisesti olisi saatavilla aloitteen muotoiluun. Että tämmöistä järjestelmää, että tämä nyt tietysti ei ole julkista, mutta se ehkä on ihan hyväkin tässä, että tämä on niin kuin lähtee tälle kansalaista. Puolelta. Mutta tosiaan, että jos tässä menestytään, niin se varmaan voi todellakin tehdä tästä vahvemman instrumentti, ja koska kyllä näissä epäsuorissa tai näissä sisällöllisissä kansalaisaloitteissa vähän se riski on, että
ne ei ole kauhean vaikuttavia, mutta ehkä tämä on nyt sit se tapa, millä tämä Suomen järjestelmä sit saadaan vähän merkittävämmin. Ainakin nyt todella kannatettava yritys. Joo, no niin, jos mä tähän lopetan sitten. Okay,